Okei, eli tervetuloa Marko ja kiitos osallistumisestasi Helsingin Business Coachin hyvinvointivirtaa viikolle. Kerrot meille tarinasi läpi helvetin ja nyt meillä olisi muutama lisäkysymys aiheeseen liittyen. Hienoa. Niin, onks valmis? Olen. Yes. Pystyisitkö kuvailemaan meille, mitä se riippuvuus tuntuu? Eli koetko se saavas onnea niiden huumeiden kautta? Se on hyvin petollinen. Se onko niin varsinkin tuossa huumekoukussa, niin se oli sellainen niin kuin mun ystävä ja sellainen tuki ja turva. Ja sehän siinä onkin tosi pelottavaa. Et mulla on kyllä niin, että mä puhun ja juttelen sen kanssa niin tavallaan yksin ja saan niin arhanen. Ja totta kai. Ja sitten että kun siitä muodostuu niin kuin kaikki muu elämä, se todellisuus, sä tiedostat sen, sä lääkitset sillä huumeella myös sun ajatuksia, että sun ei tarvitse ajatella. Koska sä tiedät jo, niin kuin tekin kuulitte mulla, että mitä kaikkea mun elämässä oikeasti niin kuin on tapahtunut ja minkälaista mun elämä oikeasti on. Ja sen takia niin siinä hetkessä tietenkin se huume lääkitsee, mutta se on niin kuin pako siitä todellisesta elämästä. Se on, riippuvuus on tosi katala. Aivan. Kiitos. Missä ja miten läheisesi huomasivat ongelmasi ja millaisia reaktiot olivat? Mun läheiset on reagoinut siihen jo hyvin niin kuin varhain. Eli mun vaimo on varmasti jo siellä, niin kuin mä kerroin, niin jos mä oon tullut hoitoon 2013, niin mun läheinen on varmasti jo 2000-luvun alussa reagoinut siihen ja toivonut siihen. Musta on kirjoitettu elämän kerta läpi helvetin ja siellä sitä on vähän aukastu, että Sarikin ja varmasti niin kuin lapset, monet läheiset, isät ja äidit olisivat toivoneet muutoksia, aina kun tapahtui jotain, että se niin kuin loppuisi, että saisi oikeanlaista apua, ja se kuitenkin vielä jatkuu. Et jos me ajatellaan, että jos 2000 siihen on läheiset niin kuin alkanut reagoimaan, niin 2015 mä vastuun hoitoon, 15 pitkää vuotta. Ja tämä on aika tyypillistä, että me huomataan se, että kun läheiset reagoi, niin siinä saattaa mennä 5-9 vuotta. Ennen kuin siihen aletaan niin kuin tapahtuu, voi olla kuolema tai se ihmiset lähtee saamaan apua. Se on liian pitkä aika. Aivan, ihan totta. Sitten millainen oli sun oma reaktio, kun sä tajuit, että sä oot riippuvainen ja millaisena sä niin kuin näit itsesi? Loppuvaiheessahan päihderiippuvainen kääntää sen myös silleen, että tässä on niin kuin väli, että sä teet sen itsellesi myös niin kuin mahdolliseksi, että kukaan ei niin kuin saa arvostella sitä sun päihteiden käyttöä. Ja kyllä siinä niin kuin se kääntyy tälleen myös, että niin kuin pelaat sen itsellesi, että tässä ei ole mitään ongelmia, nyt mä haluan käyttää, älkää puuttuko mun elämään, tämä on mun elämä, mä päätän. Ja sitten mullakin oli hyvin se, että hyvin vapauttavaa, että nyt kun mä oon ollut työura, julkinen ura, ja mä oon ollut aina tilivelvollinen jonnekin, aikataulut, ja siinä tuli sellainen hyvin valheellinen, nyt mun ei tarvitse olla tilivelvollinen kenellekään. Nyt mä vaan, ja se oli silleen, että mun ei tarvitse selitellä kenellekään mun huumeiden käyttöä, se on hyvin. Mut 2014 varmaan, kun mulla ei ollut niin kuin mitään työkaluja, niin mä luulin, mä oon aina ollut elämänmyönteinen. Muhun se ei ole niin kuin silleen vaikuttanut itse tuollaisiin ajatuksiin, mutta mulla oli se, että mä aloin miettiä, että tämä on varmaan mun kohtalo, että mä kuolen näin, koska mulla ei ollut mitään ulospääsyä eikä mitään tietoa. Se oli niin aika pelottavaa, että tämä on sitten mun kohtalo, että mä kuolen niin huumeiden käyttäjä. Oliko avun saaminen helppoa ja kuinka kauan sitä kesti saada ja millainen se toipumusprosessi oikein oli? No, ensimmäisen kerran mua ohjattiin 2010 niin kuin työn puolesta A-klinikalle hakea apua ja sainkin sieltä ihan hyvää palvelua ja tällaista, mutta se apu ei ollut mun mielestä vielä riittävää. Ja mulla otettiin antabuslääkitystä ja siihen mulla olisi pitänyt saada, niin kuin, mulla ei missään vaiheessa ole matkan varrella tarjottu niin kuin tällaista hyvää toipumiskeskeistä hoitoa, vaikka esimerkiksi minne sulta mä olisin hoitoon, missä ihmiset loppujen lopuksi päädyin. Kävin psykologilla ja psykoterapiassa, psykiatrilla, kohtuukäyttölääkeet. Mulla on kyllä kaikilla mahdollisilla tavalla, paitsi sitten hyvällä niin kuin päihdeohjelmalla. Hoidettu. Ja kaksi kertaa hain vielä sitten uudelleen apua klinikalta, yritin saada siihen. Mutta tietenkin, että mulla ei ollut varmaan omaa halua, eikä mulla oikein niin kohdettu, mutta mä koen tälle jälkeen, että mä en saanut sitä apua. Mutta sitten, kun mulla oli ikään valitettavaa meidän yhteiskunnassa, että niin kuin hyvää tällaiseen päihteettömään
hoitoon, niin sanotaan vaikka Minnesota-malliseen hoitoon, niin että kun se olisi hyvä, kun me ollaan yksityinen klinikka, niin meillähän pääsee periaatteessa, kun on hoitorahaa, niin pääsee heti hoitoon, saa heti apua. Ja se on se momentumi, joka mäkin paljon tänä päivänä työskentelen, perheiden, nuorten, teen paljon hoito-ohjauksia, niin ensimmäiseksi pitää aina kysyä se, että onko hoitorahaa. Ja se on tosi ikävää, koska mä en halua jatkaa sitä, että luodaan toivoa, ja sitten ei olisikaan hoitorahaa. Mun pitää ekana kysyä se, että löytyykö se, onko hoidolle maksaja. Ja sitten meille pääsee tosi, kun tietyt ehdot täyttyy, pääsee tosi hyvin ja nopeasti hoitoon. Ja tämä meidän pitäisi saada madallettua, että kun me kaikki sairaudessa, niin meidän pitää tuntea ja tietää, minkälainen sairaus. Meillä on jo paljon tietoa, että saadaan madallettua, se on ihmiset haluaa apua, ne tarvii apua, niin pääsee avun piiriin. Ja hyvää. Ja siinäkin on esimerkki, että he niin kuin seurattaisiin ja katsottaisiin niin kuin enemmän tuo päihdekentä. Meillä on paljon historiaa, paljon tietoa, että missä on niitä vaikuttavia hyviä hoitoja, missä ihmiset oikeasti saa sitä apua. Tämä on paljon meidän terveydenhuollon ammattilaisia, jotka kohtaa niitä päihderiippuvaisia siellä työterveydessä, terveydenhuollossa. Että me saataisiin sinne myös heille lisää työkaluja, jotta ne osaisi ohjata eteenpäin niin kuin päihdehoitoa. Saataisiin tälleen varmasti asioita eteenpäin. Sitten, millaisia vinkkejä sä antaisit päihderiippuvuudesta toipuville? Ja mikä on sun mielestä helpoin tapa alkaa rakentaa sitä uutta pohjaa elämälle? No sen mä sanon, että päihderiippuvuuteen ei ole mitään, ei ole yhtä tapaa niin kuin lopettaa päihteiden käyttö tai lähteä tekemään elämäntapan muutos. Se ei ole mitään niin kuin väärää tapaa. Mutta mäkin olen nähnyt nyt tässä mun lyhyellä päihdetyön historia, mitä mä oon tehnyt vuodesta 2016, ja todella paljon ihan mun yksi keskeinen työ on hoito-ohjaamisen. Et mä oon siinä alkuvaiheessa, niin kun ohjaan meidän hoitoon ihmisiä, läheisiä, niin on tietenkin se tietynlainen, se motivointivaihe on hyvin tärkeä, mutta ei voida, että meidän pitää, niin kun, et jos me aletaan luopumaan jostain isosta, meidän pitää motivoida jotain, mitä saisi tilalle. Mutta me ei voida niinku motivoida liian pitkälle, että sä et voi ikinä enää käyttää päihteitä tai hoito kestää vuoden, vaan että aloitetaan jostain. Sitten niinku, että se hoito. Mutta meidän pitää ymmärtää, että elämäntavan muutos, jos meidän hoito kestää noin 80 terapiatuntia intensiivihoidossa, 44 jatkohoitokertaa. Siitä muodostuu elämäntavan. Me nähdään, että pitkäkestoinen, hyvä hoito, sillä me saavutetaan elämäntavan muutoksia. Ja sitten sen vuoden jälkeen ihminen on opetellut, tulee rutiineja, tulee toistoja, niin se ihminen kykenee jatkaa sitten sen jälkeen ja hoitaa itse itseään. Eli tässä jos me ajatellaan nyt, että niinku tällainen meidän Minnesota-mallinen avominen hoito kestää näin ja näin paljon, ja sitten että jos me lähdettäisiin niinku hoitaa ihmisiä muutamalla kerralla, jutella ja keskustella, niin se ei kyllä johda tuloksiin, vaan se on ainut, että se voisi johtaa jonnekin hoitoon. Ja mä näen sen, että itse niinku päihteistä niin aika harva pystyy. Että se on 5% kaikista päihdeistä. Jos meillä on 600 000 suurkuluttajaa, jos puhutaan näin, 400 päihden riippuvassa 280 000 työelämässä, niin jos niistä sairaus, jos ajatellaan vain sairaat, niin noin 5% pystyisi itse lopettaa korttivaakia ja prosessoida. Kun nekin prosessoja tekee sitten elämäntapakulta. Mutta me nähdään se työssä, että meidän valitettavasti, niin kuin meidänkin hoitoon, niin ihmiset tulee, se on vasta se viimeinen, että mikä auttaa. Ja meidän hoito auttaa. Tiedän sen, että se on yksi tehokkain hoitomuoto päihderiippuvuuteen ja peliriippuvuuteen. Niin kuin tämä mallinen hoito. Joo. Muitakin on kyllä kuin meidän hoito. Miten lähipiiri voi ottaa uuden pohjan rakentamisessa? Ekana tärkein on, että se päihderiippuvuus lähtee itse hoitaa itseensä ja läheiset voi lähteä hoitaa itse itseensä. Se on niin kuin tässä tärkein alkuvaiheessa, että niille annetaan myös tietoa. Ja ne lähtee myös sitten hoitaa itse itseään toipumaan. Ja että siinä on paljon tietoa, että vältetään niin kuin mahdollistamista. Ja niin kuin hyvällä tiedolla ja hyvällä niin kuin ohjauksella, niin me saadaan niiden läheisillekin tietenkin sitä tietoa. Tieto on mun mielestä kaikkein tärkein. Ne läheiset saa oikeanlaista tietoa, oikeanlaisia työkaluja jatkaa sitten siinä. Mutta yhden asian on tärkeä sanoa. Että me joudutaan valitettavasti myös aika usein sen tilanteen eteen, että ihminen ei halua ottaa apua vastaan. Ei kykene tai ei halua yksinkertaisesti. Ja meidän pitää niin kuin monesti, mäkin ammattilaisena, niin tänä päivänä mä sanon läheisille, että ei mitään ole valmiita kahteen malliin. Että joko jatkaa päihteiden käyttöä tai tulee hoitoon.
sitä välimaastoa me ei kukaan, se on ajan hukkaa, jos sitä yritetään siinä välimaastossa, suostutaan, että tulisi nyt tekisin näin, se ei johda mihinkään. Ja sitten pitää valmistautua myös tähän välimaastoon, että mitä sitten, jos mun läheinen ihminen ei otakaan puukasta eikä halukaan lähteä tekemään muuta. Sitten jokainen pitää, siihen pitäisi saada tietoa sitten, että miten me toimitaan sitten. Jatketaanko samaa elämää vai tehdäänkö muutoksia. Ja sitten se ei enää, että jos jatketaan sitten samaa elämää, niin sittenhän se on niinku oma päätös. Koska oma puutarina on myös läheistä. Tämä on hyvin tärkeä kanssa. Ja aina me ollaan kuitenkin, se oma elämä, mun elämä. Mun elämä on niin tärkeä ja se on se kulla-arvoinen. Että mitä mä haluan mun elämää, että kuka mä oon, mitä mä oikeasti niinku tarviin mun elämään. Juuri näin. Sitten vaikuttaako sun riippuvuus edelleen sun elämään jollain tapaa? Ja miten? Vaikuttaa aina lopun elämää se, että mä oon päihderiippuvainen, mä oon sairas. Mulla on kyllä hyvät työkalut ja hyvät toimintamallit, mutta mä toivon edelleen, että se elämä esimerkiksi, mitä mä elin, niin musta tuntuu vielä, niin kuin tänäänkin kun mä luen, niin musta tuntuu, että mä toivon edelleen. Et eilen illalla mä mietin just, että miten niin kuin on hiljasta, miten on rauhallista. Mä oon yksin, mä tykkään olla itsenikaan ja ne on niin mielettömiä palkintoja, mutta mulla on vielä toimintamalleja. Mulla on vielä addiktiokäyttäytymistä ja tietynlaisia tunteita ja näitä, ja mä saan itseäni niistä kiinni. Mun pitää sitten, että mä lähden niihin samoihin, mitkä voi näyttäytyä sitten esimerkiksi puhelimen käytössä, somen käytössä, syömisessä, urheilussa, ettei olisi sellaista pakonomaista toimintaa, niin mun pitää sitten kyetä, mulla on työkaluja, niin ohjata itseäni pois sellaiset niin sanotusta riippuvuuskäyttäytymistä, mistä voi olla niin kuin haittaa mun omaa elämää. Et olla silleen niin kuin valmiudessa ja joka päivä mä niin kuin hoidan itseäni, että mä kykenen elämään niin kuin hyvää elämää. Joo. Kannattaako sinua retkahtaminen vanhoihin tapoihin uudelleen? Ei. Koska mikä mua pelottaa se, että mä päihtyisin. Joo. Ja se on pari-kolme päivää sitten mä kävin keskustelua mun ystävän kanssa ja just, että mä en lähetä niin sanotusti kuivistelemaan. Mutta välillä pitää ottaa vanha kamma käyttöön, me sanotaan tälle, että se niin kuin tänäänkin mä otin taas vanha, että mä toin päihdehistoriaa. Sitten rehellisesti ne on niin kuin työkaluja nähdä, mihin se oma päihteiden käyttö. Mulla on päihteiden käyttö, mä tiedän sen, että jos mä alkaisin käyttää päihteitä, miten se sitten lähtisikään, millä päihteellä, kun loppujen lopuksi se tulisi johtamaan nopeasti tai hitaasti, niin mulla on se päätös, että mä vedän sitten loppuun asti. Ja sitten mä oon myös, on toivonut me hoidossa myös, annetaan työkalut läheisille ihmisille. Jos tällä tiedolla, tällä hoidolla jatkaa päihteiden käyttöä, niin sitä matkaa ei kyllä kannata tukea. Se on sitten oma päätös. Jokainen tietenkin päättää itse. Kyllä mä vedän sitten loppuun asti, jos mä vedän sitten. Mulla ei olisi kyllä, että mä oon julkisesti tehnyt tätä työtä, puhunut, tehnyt kirjat, niin ei mulla olisi oikein, kyllä mulla aivokasvot olisi mennyt. Mutta pitää olla päivä kerrallaan, aina raittiin, se on meidän tällainen motto. Ja elämässä voi sattua asiat, mutta tänään mä voin taas sanoa ja päättää, että mä en tule käyttää päihteitä. Se riittää mulle. Jes. Meillä alkaa aika pikkuhiljaa loppumaan, mutta vielä pari kysymystä mä haluaisin kysyä. Yksi olisi, että miltä susta tuntuu nähdä nykyään sellainen ihminen, joka elää siellä pohjalla, missä säkin oot ollut? Ja mitä ajatuksia se herättää sulla? No, mä työskentelen ammattilaisen tänä päivänä. Niin joka kerta kun mä näen sellaisen ihmisen, niin mä näen itseni. Mä näen itse, mä en näe mitään sen enempää. Mä näen ihmisen, joka on sairas ja en mä näe sinne sen kummempaa. Ihminen, joka tarvii apua, mutta ottaa se ihminen apuksi, haluaa se ottaa apua vastaan, mä en tiedä. Mutta mä näen itseni ja mä osaan niin tosiaan, että se ei ole mulle sen kummallisempi asia. Mä tiedän sen, mitä se varmaan käy siellä, mikä sillä on pääprioriteettina. Halusko se sitten hoitua, mutta jokaisen myös päihderiippuvaisen huumeen maailmassa. Kaikki ne kohtaamiset, mitkä mullakin mä oon nähnyt niin paljon valtavasti ihmisiä työelämässä, yritysjohtajista, narkomaaneihin, huumeen maailmassa, kaiken näköisiä ihmisiä. Kaikilla on kuitenkin perustarpeet, se oma elämä, saada ruokaa, selviytyä, eikä tienata rahaa enää. Siellä on ne perusasia, kun tietenkin päihdemaassa on erilainen. Ja toi on sitten sellainen sairas ihminen, joka, että totta kai se välillä on niinku surullista nähdä. Et enemmän se, mutta mä näen itseni peilinä. Sitten viimeinen kysymys, että antaisitko sä vielä yhden kultaisen neuvon, jonka sä voisit antaa ihan sun omalle lapsellekin? No, mulla on kaksi poikaa, 25-vuotias ja 21-vuotias. Toinen on maistanut alapoikien kanssa keskustelua.
tiedusteltu nämä asiat, ne on saanut niin valtavasti tietoa, että mitä nämä on, ne tietää mun menneisyyden, meidän lähihistoriasta, me ollaan käyty näitä asioita läpi. Olemattu, että mä en ole ikinä niin kuin ohjannut niitä, että tehkää ne, ne elää omaa elämää, tekee omia päätöksiä. Ne on maistanut alkoholia hyvin maltillisesti, käyttänyt tiedostaa riskit, kun mun varmi poika ei ole käyttänyt mitään päihteitä, ole ikinä maistanut mitään päihteitä, hän on niin kuin tällä hetkellä ainakin valinnut tämän tien, ja se on monesti keskustella asiasta, ja hän on vakavasti sitä mieltä, että se päihde ei tuo mitään hyvää hänellä, mä kannustan siinä. Ja mä sanon, että jos sä haluat käyttää päihteitä, niin me ei sitä tarjota meidän, mutta sä voit itse täysikäisenä itse tehdä valinnan. Mutta kyllä mä niin kuin kannustan siihen, että ainakin kannattaa selvittää tarkkaan, mistä on kysymys. Ja päihteissä on aina sit omat riskinsä ja olla varovainen. Mutta kyllä mä kannustan, että jos haluaa menestyä elämässä, niin hyvä voittoresepti on päihteettömyys, koska se tuo tuloksia. Se on ihan pommi varma juttu. Yes. Kiitos. Eli päihteettömyys voi taata hyvän. Päihteettömyys. No, jos me ajatellaan, että päihteettömyys sulle niin rahaa, saat aina skarppina, pystyt panostamaan opiskelua, pystyt panostamaan duuniin. Ja saathan sä, että jos ajatellaan, että päihteiden kautta ihminen, sä voit olla sosiaali, sä voit tavata sun ystäviä, sä voit urheilla, sä voit olla mukana asioissa, mutta ei sun päihteet tarvitse käyttää. Mä en ota siihen niin kuin kantaa, että jokainen itse tietenkin päättää, mutta se on ainakin hyvä voitto, resepti. Yeah. Kiitos paljon. Ja sitten jos ajatellaan tuohon vielä, että jos on nuorikin, niin kannattaa ajatella, että nyt mä teen uraa, nyt mä opiskelen, nyt mä haluan päästä työelämään. Ei sinun kannata käyttää päihteitä. Niin kuin tärkeimmät asiat ykköseksi ja näin. Aivan, ihan totta. Mutta kiitokset vielä Marko meidän puolesta osallistumisesta ja siitä, että sä jaat sun koskettavan tarinan meidän kanssa. Ja me toivotamme sulle mukavaa syksyn jatkoa ja samoin kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Kiitos paljon. Kiitos.